Natalo. Mä oon tänään menossa katsomaan lukion teatteriesitystä, missä mun pikkuveli näyttelee. Se ei koskaan ennen mun mielestä näytellyt missään. Tai ainakaan mä en nähnyt, että se näytellyt missään, joten mä menen nyt katsomaan sen ensi esitystä tänä iltana. Ja mä ajattelin vähän laittautua sinne. Ja mä just satoin katsomaan sopivan meikki-videon Nikki Tutorialsilta. Google does my makeup. Toppi ei näy, kyllä mulla täällä on alapaita. Eli mä googlaan mun etunimen ekan kirjaimen ja sukunimen tokan kirjaimen, eli mun tapauksessa MV ja look. Mä katon Google-kuvahausta ensimmäisen kuvan ja mä teen meikin siihen perustuen. Eli mennäänpäs nyt ekana Googleen. Missä minun Google on? MV look. Ennen kuin tähän tulee kuvaha, kun tästä tulee jotain K-pop musiikkivideo thumbnaileja. Ja mennään kuvahaku. Ja täällä on K-popia täälläkin. Kai tää on joku Luke-biisin musiikkivideo sitten. Mutta näistä ensimmäinen kuva on. Eli siinä on paljon keltaista, oranssia, ruskeeta. Vähän sen tollaista vihertävää tuolla taustalla. Joten tää taitaa nyt olla se kuva, jonka perusteella lähdetään tekemään. Tää ei ole mikään ongelma mulle, koska paljon keltaista. Tykkään keltaisesta ja sit tummia yksityiskohtia. Elikkä aloitetaan tylsimmästä osasta ja raimataan naama ensin. Mä käytän tätä mun perus meikkivoidetta Essence Camouflage. Värissä 10 Ivory. Ihana tää ylivalotus tästä luonnonvalosta. Kiitos, että teet koottiunelmistani totta ja teet myös ton valkoisen, mutta rauhoitu. Sitten myös Essence Camouflage peitevoide. Siis concealer. Tai se on nimeltään peitevoide suomessa. Mun kulmiin. Mä meinasin tähän ihan mun perustummat mustat kulmat, mut kun täällä on tässä kuvassa tuolla sivulla on metsää, joka on semmonen vihertävä, niin kuin tämä, joka on taas muuten kulahtanut ihan kivasti. Hyi. Niin mä voisin tehdä tän sisäreunan vihreällä. Vähän mannera. Ja mä mietin, että kun tässä nyt on K-pop-poika. Anteeksi nyt kaikki K-pop-pajat, mä en tunne tätä. Niin, voisin tehdä samalla semmoset niinku koreamuotiset, koreatyyliset, korean muodin mukaiset suorat kulmat. Ainakin yritän, joka on hyvä suorissa kulmissa. Niin, tähän mennessä ei näytä ollenkaan hyvältä. Eiköhän me selvitä tästä. Sitten otetaan sopiva vihreä, joka olisi varmaankin. Jos sekoittaisi syvän vihreätä, metsän vihreätä. Ja vaikka vähän tuollaista vihreän ruskeeta, niin sit siitä varmaan tulisi aika oikeanlainen. Näyttääks nyt oikeanlaiselta? Sitten kaikki faalaatti pois. Sitten otetaan tää mun vähän elämää nähnyt puuteri, joka on nyt tällaisena puoli irtopuuterina tässä kannessa. Tää on tämmönen tasapäinen beauty blenderi. Vähän leivotaan tässä. Oikeesti miten voi sanoa suomeksi niin kuin beat that face tai bake that face, niin kuin
ei se ole mahdollista. Ei sit pysty niinku oikeastaan suomentaa. Otetaan vähän tummempaa puuteria. Sitten tähän vähän kontouriin yksin Wonderstickillä. Tämmöset kakkarannut naamaan. Ja tehdään sitten teeman mukaan vähän kultaisempi highlight. Ei tehdä tuolla mun valkoisella nyt. Joten otetaan tämä paletti täältä ja otetaan tuolta vaaleasta päästä ja sitten ihan täältä kultaisista. On sitäkin laitettu sitten, että mihin mä hukkasin mun sudit taas. Tuossa. Otetaan vielä vähän kultaa poskipäille. Niin pienemmällä sudilla, kun se ei näy vielä tarpeeksi minun mielestä. Noin. Jotain sille poskelle. Noin. Voila. Sitten päästään hauskaa osaa, eli silmät. Ja siihen aloitetaan tekemällä keltainen pohja. Tausta meinaa koko ajan tippua. Mä hukkasin hetkeksi mun blending brushin. Mulla loppuu koko ajan muistikortista tila ja akku. Tai kameran akku. Toivottavasti mä pääsen tän videon loppuun asti. Noin, nyt on keltaiset pohjat. Sitten jos toi tippuu tuolta ihan kohta, niin sit meillä on erivärinen tausta. Sillä sipuli. Mä rupean vähän sekoittaa oranssia tänne. Otetaan taas tää möyhe blending brush ja otetaan samaa kultasia, mitä otettiin äsken highlightiin ja highlightataan toi kulmakarvan alus. Mä en tiedä miten tää toimii, kun on melko suora kulma. Sitten otetaan vähän keltaista ja kultaista. Laitetaan tähän liikkuvalle luomelle. Oikeastaan otetaan tää Little Twin Stars paletti, mitä mä nyt oon käyttänyt aika paljon, koska täällä on just tosta väriskaalasta, tosta kuvasta nää Twinkle Twinkle ja Wish. Ja me voitais tehdä niin, että laitetaan Wishia, tätä kuparisempaa, laitetaan tänne silmäkuoppa, kysymysmerkki. Tehdään vähän siipeä tolle, noin. Sitten otetaan Twinkle Twinkle. Eikö se on netti? Oikeesti mitä glitterpornoa. Mä haluaisin
haluaisin vähän sekoittaa tota oranssia ja wishia tänne alle. Mun poskipäät on ihan täynnä tätä glitteriä. Tää näyttää peilissä paljon paremmalta kuin kameralla. I kinda like this, yes. Sitten tehdään tota musta ja keltaista lineria. Ja mulla on tällainen perusmusta sivellinpäinen eyeliner ja sitten NYXin Vivid Brights liquid lineri. Ja tota, let's swing it. Mä näytän kauhean surulliselta näillä kulmakarvoilla. Sitten otetaan tätä hauskaa sitten. Väärinpäin tää tekstikii vielä. Mä en ole vielä päättänyt, miten mä teen tällä. Mä haluan nyt käyttää tätä tähän. Vähän sotkunen. No, ehkä mä jätän sen. Ehkä sitä ei huomaa. Vielä vähän tummempaa oranssia tunne. Noin. Pikkusen vaan. Tää joka paikka täällä on nyt kiiltävää oranssia. Nyt meillä on valkoinen tausta. Valkotasapaino vähän kärsi, mutta ehkä me pärjätään loppuvideo. Mä sain toiset ripset jotenkin ilman pinsettejä. Oikeesti, mitä tapahtuu tällä videolla? Missä mun pinsetit on? Tähän tulee ihan hirveä varjo. Tähän tulee liikaa valoa. Mikään ei ole hyvin. Vittu. Okay, koska nyt kaikki menee niin huonosti, mä en edes yritä alkaa liimaamaan alaripsiä, joten laitetaan vaan vähän ripsaria niihin lisää. Niin, nyt on nyt silmät kunnossa. Jokseenkin. Otetaan vielä vähän sen tota vihreitä ja lisätään sitä tänne kulmiin, koska näin tarpeeksi vihreät taikka tummat. Ja sitten vielä huulet. Ja musta tuntuu, että voisi tehdä nuden, koska tässä on ruskeata. Ja mulla ei vielä muuta ruskeata. Joten otetaan Lime Crimein Cougar. Hyvin tämmönen tumma nude. Ja joku 1000 vuotta vanha liner tähän. Mä en oikein tiedä, fiilaanko mä tätä.
tää vähän isompi peili. Jostain syystä mun meikki voida pettää tässä kohtaa. Laitetaan siihen vähän concealeria. Noin, tommonen räkäräntti. Ja sitten se vaan blendataan. Ja sitten otetaan. Laitetaan tähän huuliin päälle vielä vähän semmoista Jeffree Starin First Classia. Koska tää on niin ehkodaa. Tää on niin pornoa, kun mä näen tän. Anteeksi, mikä klumppi tuossa? Ravistetaan taas vähän sen. Anteeksi. Mitä teet? Tää on ihan vitusti ydinä. Niin, tuli tollaset. Jämäkät. Noin paljon mä en kuitenkaan tarvii, kiitos. Musta tää värimaailma meni aika nappiinsa. Mä en tiedä, olisiko mun pitänyt vielä laittaa piilarit, kun mun nää siniset silmät ei oikein sovi tähän, mut no, ihan sama. Ja näin, mun naamahan valmis. Ihanaa, olipahan vitun matka. Tulihan tästä jonkun näköinen luukki ihan ok, sanoisinko jopa. Vähän toi mun highlight jää mitättömän näköiseksi tässä videolla, mutta kyllähän se oikeasti sieltä näkyy enemmän. Oikeasti se on aika popping, mutta niinku se ei näe tossa kameralla. Oikeasti ihan vitun erityiskiitokset tästä videosta tuonne vitun backdropille, takataustalle, takapaperille, saatana musta kartonki. Ja tää oli aika hauska challenge. Suosittelen tekee. Mulla on kissan karvani näissä. Ja tai sit mä rupeen googlailemaan kaikkien muitten nimiä ja rupeen tekee muitten nimistä näitä Google-luukkeja. Voiko sitä kutsua nyt Google-luukiksi? Google-kuvahaun-luukki? Ihan sama. Kiitos kun katsoit videon ja tykkää ja kommentoi, subscribea. Tervetuloa minun online-perheeseen, jos nyt näin voi matkia jenkkitekijöitä ja voit sanoa näin. Me nähdään seuraavassa videossa, milloin sekin sitten taas lieneekään. Moro! Don't worry, 날 믿어. Yeah. 아직도 모르겠니? 불안해 보이는 너의 눈빛. Ready, begin. 내 눈에 빠져봐, hurry. Don't you worry, we can make it.